Eli moikka moi ja tervetuloa taas mun kanavalle ja tänään pelataan Romurumppaista. Ja kuten huomaatte, niin Eva täällä on heräilemässä samoin kuin Joni. Ja Eva on hyvin vihainen sen takia, että edelleen että toi on toi Joni jotenkin flirtailu jollekin plus. Se on sitten nolostunut siitä, että Joni ei sen mielestä nyt ollutkaan mikään kovin hyvä. Mutta no joo, sä voisit mennä vaikka käymään kylmässä suihkussa. Ja sitten voisit koittaa yrittää rauhoittua hiukan, jos me saatais sut vähän rauhallisemmalle tuulelle ennen kuin päivä valkeaa. Ja tosiaan Joni ja Eva on molemmat, no nyt sä et näköjään vaikka kun sä oot niin rauhoittunut, no meppäs vielä nukkumaan. Mut siis joo tosiaan Jonilla eikä Evalla kummallakaan ole töitä tänään, joten mä ajattelin, että ne vois pitää semmosen treffipäivän tai semmoisen. Ja näette sitten kohta, minne minä ajattelin viedä heidät. Mä annan nyt niiden nukkuu vielä vähän aikaa. Okei, noin, jees. Ja pystyykö tätä? Ei, siivoa. Mut joo, mä voisin herätellä Joni jo tuolta ja se voisi siivota tuon ja käydä vessassa ja suihkussa ja noin, ja Eva heräs nytten. Ai, no käy sä nopeasti siellä vessassa. Noin. Ja aha, Joni sai 8 ton jutun. Eli meipä sä nyt ton noin ja sä voit mennä syömään. Hyvä juttu. Ja kunhan näillä nyt alkaa fiilis olemaan hienoa, niin fiilis kohdellaan, niin sitten mä voisin viedä nämä sinne niiden niin sanotuille treffeille. Mä sä kävit siellä vessassa. No niin, ja sit sä voisit ottaa tähteitä tuolta. Ja mitäs sulla muuten, sulla on täällä kaikkea kivaa. Noita seerumeita ja kaikkea muuta. Ja Evakin nyt alkaa pikkuhiljaa olla hiukan rauhoittunut. Ja taas, joo, kiitos. Ollaan ihan onnellisia. Ja Eva voisi vähän vaikka kokata. Ja vaikka noita juhlakoko. Jos mä saatais sun kokkaustaito noisena sillä välin, kun toi sun miehesi syö tuossa aamupalaa. Noin, hyvä. Sieltä se kantaa. Mutta laitetaan tonne noin. Sit sä voit siivoa ton. Ja onks Joni ready to rock? No niin, eli lähdetään sitten treffeille. No niin, eli nyt me ollaan täällä Tomupallo keilahallissa. Eli tää on se keilahalli, mikä tulee kaikille, jotka ostaa tän keilailukamaa. Kamasetin, ja se tosiaan löytyy sitten galleriasta täältä ihan omasta kirjastosta, niin löytyy, missä se nyt on, hetkinen, täältä tämmöinen Tomupallo keilahalli. Maxis on tehnyt sen. Ja, mutta mä tein muutamia pikkumuutoksia, eli mä laitoin tänne yläkertaan vähän tän ison karaokeman siinä, niin sitten mä laitoin tuohon tommosen pikkusohvan vielä. Ja siirsin itse asiassa, toi oli tuossa ennen, niin siirsin sen sinne ja noita lamppuja vähän sen, mutta no niin, eli mä toin nää nyt tän vähän niinku keilailemaan, niin ne vois nyt sitten keilata. Ottakaa keilatkaa yhdessä. Noin. Mä en nimittäin hirveästi ole itsekään pelannut tällä keilajutulla, vaikka mulla onkin tämäni. Eli keilasta on saatu. Katsotaan sitten, mitenkä Jonilla menee. Ui. Ei yhtään kaatoa. Hieno hiussysteemi, Hermanni. Niin, sitten Eva. Hienoa, no Eva sai sen tämän 3 keilaa. Ihan hyvin. Sitten Joni vuoro taas. Otetaan tästä kuvaa. No niin, nyt meillä on kuva. Apu. Noin. No niin. Kyllä se Jani alat oppii.
Tällä hetkellä Joni on vissiin voitolla. Tämä on muuten jännä, että ne ei heitä kuin yhden niin kuin, per sim kait. Joo, yhden per sim. Kun oikeastihan se menee, onko se kaksi? Vai Eva palka? Evan noi vaatteet ei ehkä ole mitkään kaikista sopivimmat tähän keilaukseen, mutta ei se mitään. Kyllä se Eva siitä. Noin, hyvä. Sait 4 kaatoa. Viisi. Joo, hyvä. Ihan. Ja taas toi Joy on täällä. Toivottavasti nyt ei tule draamaa, kun nää yrittää pitää täällä tämmöstä hauskaa parisuhde- ja tuore aviopari iltaa, niin sit toi Joy löytää tiensä tänne. Mutta sellaista se on hyvin leikkisä. Toivottavasti nyt kumpikaan teistä ei sitten upahda. Hyvä! Täyskaato! Hyvä Eva. Kyllä sinä urheilija olet. No niin, musta tuntuu, että Eva taitaa voittaa tämän kierroksen. Näyttää vahvasti siltä. Mut sillä on aloittelijan tuuria. Joni ei, minusta tuntuu, että Joni ei ehkä muutenkaan ole semmoinen kovin liikunnallinen siinä. Ehkä se tykkää enemmän tehdä tommosia noita keksintöjä ja kaikkea muuta. Ehkä minusta tuntuu. Mutta joo, kyllä tämä nyt ihan hyvin menee. Hyvä. Eva on voitolla. Jännä nähdä, niin kun, että miten tässä käy. Tämä on hirveän pitkä tämä, niin kuin tämä yksi rundi. Tai tämä yksi keila. Eli. Hyvä. Pikkuhiljaa se siitä. Mä mietin, että tästä keilailusta voisi tulla ehkä semmoinen Jonin harrastus. Ehkä. Tai sitten siitä voisi tulla Evan harrastus. Jommankumma. Ouch. Se lenti tonne. Mitäs täällä on? Mikä? Tutka päällä. No niin, hyvä. Ei tullut yhtään. Noin, sä sait siitä. Ja, no, te voitte vielä heittää yhdet heidät kumpikin. Jos se sitten loppuisi. Ei. No, heittäkää vielä yhdet ja sitten opettaa. Ohi. Ja mitäs Evalle käy? No niin, Eva sai. Lopetetaan. Sä saat muutaman. Ja Eva. No niin. Mä veikkaan, että Eva voitti tämän kyllä nyt tämän niinku hyvin vahvasti. Ja jäättekö nyt johonkin ikuiseen limpoon, että ja leikitään nyt Eva voitti ja te voisitte käydä vielä täällä tilaa ryhmällä drinksuja. Ottakaa tosta vaikka punkut. Noin. Ai tuollahan se tuli nyt, katsotaas. Eli Eva keilasi tuloksen 105. No niin, no, aika hyvin. Noin, nyt teillä on punkkua siinä. Pystyttekö te nostamaan maljaa? Ette ilmeisestikään. Ette, mutta te voisitte ryhtyä... Tai no, älkää ryhtykö parhaiksi ystäviksi, se olisi outoa. Mutta te voitte siinä viristä päivää ja tehoskelet perheellä ja keskustelet väriteoriasta ja sit sä voisit tehoa ulkonäköä ja mun sydämellisesti. Lirttaile. Mä oon se ihailu.
Hyvä. Ja Joni voisi käydä täällä moikkaa Joe. Kun se on kuitenkin sen työkaveri, niin Joni tykkää ihan silleen, että työkavereihin hyvät välit. Mut mä en tiedä, pitääkö Eva siitä idästä hirveästi. Kerro dramaattinen tarina. Sit sä voisit keskustella hyvästä ja kertoa sisäpiirin vitsin ja syö päivästä. Kukas täällä on? Pirkko Koskela. Minnekäs tää nyt lähti? Te voisitte vielä tota laulaa dueton, vaikka countryn keskenenne. Koska te olette mun mielestä joskus aikaisemminkin tota laulaneet, niin te voisitte laulaa nyttenkin. Noin. Kuulostaa varmasti oikein hyvältä, mutta ehkä ihan kaunista. Joo. Kuulostaa vähän semmoselta joltain koiralta. Nää varmaan tykkää hirveän paljon. Saa varmaan hirveästi kaatoja. Toisaalta mietin, että Jonin rentoutumiskeino voisi olla keilailu tai karaoke. Ehkä Joni tuntuu enemmän semmoselta, että se voisi ollakin semmonen karaoke-ihminen. Ja Eva ehkä tuntuu siltä, että se voisi olla kiinnostunut tosta keilailusta, mutta en mä tiedä, että ehkä se on enemmän semmonen bile-ihminen. Mitäs täällä tota lukee? Kuulosti kamalalta. No elää Eva huoli kyllä se siitä. Ihan nätiltä se kuulosti. Te voisitte käydä vessassa. Noin. Eikö se Eva nyt muuttunutkaan käydä? Ei ilmeisesti. Se nyt täällä on ronkumassa lisää juomista. Eva, onko sinulla nektariongelma? Katsotaas mitä se tilaa vielä. Elä juo sitä nyt. Mitä sinä tilasit? Mikä se on? Jakoa vain. No niin. Mikäs siinä? Ja sä nyt täällä juttelet myös sen ihmisen kanssa. Annetaan ton Evan nyt juoda tuo drinkkinsä loppuun ja mennä. No, sä voisit käydä vielä siellä vessassa ennen kuin se on taas tilaamassa täällä. Ei kun ota sipsejä. Mä haluat sen taas tilaamassa. Mutta ei onneksi sentään. Sitten kunhan sä oot käynyt vessassa, niin noin. Sitten me voitais mennä kotiin. No niin, ja nyt me ollaan kotona. Ja tota, teillä on molemmilla nälkä, niin te voisitte syödä yhdessä siinä. Ja tosiaan ne häät vähän tota verotti meidän kassaa. Joni meni nukkumaan jo. No ei se mitään. Ei vaan. Sä voisit siivoa sen. Ja sit säkin voisit mennä nukkumaan. Elikkä tota mä pelaan vielä sen verran, että tota huomenna tota mä pelaan ton yhden Jonin työpäivän. Ja sitten sitten mä lopettelen tämän osan, mutta kunhan mä nyt ton Evan saan nukkumaan. Joo, noin. Eli palataan aamulla. No niin, eli täällä on nyt sen aamu ja mä laitan tota Evan tonne suihkuun ja siivoamaan ton suihkuun, kun se on niin törkysen näköinen. Ja sä voisit syödä ennen kuin sä teet yhtään mitään. Ja mitäs meillä tää muuten? Joo, meillä on toi 8 läpimuru, toi on hyvä. Eli tavallaan meillä on mahdollisuus ylennykseen, mutta en ole ihan varma, että mitenkä siinä käy nyt sitten. Voi olla, että saadaan ylennystä, voi olla, että ei saada. Ja siivoutkohan sä, no nyt, vai sä et siivonnutkaan sitä, siis puhdista. Noin, hyvä. Ja sä voisit mennä korjaa ton näköjään, kun se meni rikki. Mutta teidän ei ole varaa. Ai, sä korjasit sen yllättävän. Noin. Voit käyttää noin. Ja
käyt vielä nopeasti suihkussa, niin sitten me ollaan hyvinä mielen lähdössä töihin. Hyvä, ja tuolta tulee muuten meidän postit. Vajaa 500. Sinne taas mennä tämän päivän palkka. Maksetaan nyt vielä tota nopeasti ennen töitä. Noin. Nyt ei tarvitse niistäkään huolehtia, mutta jälleen kerran ollaan sitten. No niin, eli nyt me lähdetään sitten töihin. Täällä me ollaan jälleen työpaikalla. Ja tässä on siis keräilypäivä. Laboratorion tarvikkeet ovat loppumassa. Kerää lisää näytteitä, jotta tutkimustyö voi jatkua. Pidä silmät auki, mutta varo, etteivät silmänmunat putoa kuopistaan. Kaunista. Eli meillä on täällä näitä työtehtäviä. Etsi keräilykohteita, päivitä Sintakenin mielenhallintatoiminto, vaihdo asua, pyydä työkaverilta kristallia, soita geologiseen neuvostoon metallista tai kristallista. Eli me voitaisiin nyt ihan ensimmäisenä lähteä sitten täältä keräämään näitä. Kaivetaan täältä nämä näin. Koska se kuuluu meidän työtehtäviin. Noin. No. Kunhan sä nyt oot kerännyt. Noin. Meidän pitää 10 noita keräilykohteita etsiä, niin tää on hyvä, että näitä on täällä ihan reippaasti. Hyvä juttu. Sitten tosta ja tosta ja toime olikin vissiin. En oo edes kattonut yhtään, mitä me löydettiin. Kapseli. Tämä on ärsyttävää, kun välillä löytyy noita kapseleita tosiaan, niin sitten menee niin kuin turhaan se keräily. Nyt niitä näyttäisi löytyvän hyvällä tuurella, jos noin kaikki olisi niitä keräilykohteita nytten noin loput, niin me saataisiin varmaan ne tehtyä, mutta ei ne oo. Kala-aarteita. Niin. Kaiva. Siellä täältä. Kaiva ja kaiva. Niin. Hyvä Joni, sinä pystyt siihen. Tule sitten tänne näin. Ja kapseli. Jos haluaa äkkiä ne maisin pokaalit täyteen, niin varmaan kannattaa tulla tälle alalle. Kapseleita löytyy. Mikäs kasvi tässä on? Sinikello. Jää pitäisi 3. Hyvä. Etsi, etsi. Kaiva, kaiva. En löydä mitään. Noniin, Joni. Sinä pystyt siihen. Kaivan nyt vielä sitten tuolta. Tiellä 2. Täällä on joku tämmönen random ihminen kävelemässä. Ja kapseli. Huhhuh, kapseleita vain. Voitko nyt löytää sen yhden puuttuvan? Please. Yes. Hyvä, me saatiin toi aarekartta, niin kaivetaan nyt vielä toi yksi aare tosta. Jätetään nyt toikin. Noin. Ja sitten me voidaan, mitäs täällä oli, päivitä Sintakeniin, soita geologiseen neuvostoon. Pyydä työkaverilta kristallia. No pyydetään täältä nyt vaikka sitä kristallia. Ja pyydä kristallia. Noin, ja sitten täällä oli se meidän... Okei, me löytiin 14 noita kapseleita. Et ihan hyvin. Sitten täällä oli jossain se... Ai, me ollaan tehty 3 näitä. Vedetään toi ja tehdään siihen päivitys sitten.
No niin, Joni seni, tulepas sieltä. Sitten päivitä. Toi. Noin, hyvä. Elä nyt jää enempää sen kanssa juttelemaan, kun menet päivittämään. Noin. Aha, ja se meni rikki. Korjataan. Sitten meidän pitää... metalli. Tuosta vaikka toi. Hyvä. Jos me saatais vaikka silleen toi työmittari täyteen. En tiedä. Ehkä toiveajattelua, mutta... Lystiä ja kujeita festari. Ai! Ja toi Eva sai ylennyksen, johtajan assistentti. Hienoa Eva. Noin, sitten meidän piti soittaa. Soitetaan vaikka tosta. Noin. Juttele työkaverin kanssa vai ei, vai ei, vai ei. Työpäivä alkaa loppumaan. Sitten voidaan täältä. Enkä voi jakaa, kun siihen meni jo joku. Hyvä. Me saatiin ainakin nousee toi tuolleen kalasta 20 minuutin ajan. Onks täällä jossain kalastuspaikka? On paljon, meillä on työpäivää jäljellä. No mennään kalastamaan 80 minuutiksi. Kalasta syötillä ruusu. Noin. Mä en tiennyt edes, että täällä on tämmönen kalastuspaikka. No, aina oppii jotain uutta. Ihan nätti pieni lampi. No niin, Joni. Sä et olekaan kalastanut sitten sen jälkeen, kun me aloitettiin tämä. No, ei. 500, ihan ok. Eli kotiin päin. No niin, ja me ollaan täällä kotona. Ja Joni ei siis tosiaan saanut sitä ylennystä. Ei edes päästy tonne, mutta ihan ok. Meillä on nytten tavaraa ja Eva on täällä ajattelee haisevia kenkiä. Kaunista Eva. Ja sä voisit syödä. Ja mitäs Evalla pitää seuraavan? Se pitää taso 2 logiikassa. Apua. Meidän pitää varmaan lähteä jonnekin, missä sä pystyt sitten sun logiikkaa harjoittamaan, kun tässä ei tajua missään olla semmoista mitään paikkaa. Ei ole. Ja mä en viitti. Vai onks täällä? Täällä on. Te voitte mennä kahdestaan pelaamaan nyt sitä keskellä yötä. Ei haittaa. Mutta te voitte silti mennä. Ja joku soittaa Jonille. Ei mennyt tulotsoa sun luokse. Jonille jäi vissiin syöminenkin kesken, mutta ees mitään. Pariskuntien suurta hupia. Pelata keskellä yötä. Tossa on näköjään tommonen... Toi. Mikä toi on? Bilepusko. Okei. Et mene. Menet kotiin. Menette kotiin nytten. Nukkumaan ennen kuin tapahtuu. No, sä kerkesti käydä. Mut käyn mieluummin kotona vessassa. Kun että menet tuonne jonnekin pusikkoon. Niin, joko sä oot kotona. Aha, mä olin mennyt väärään asuntoonkin. Hyvin menee. Sä voit jatkaa ton tekemistä ja sä voit mennä Eva tonne vessaan. Noin. Sä voit käydä suihkussa ja sit sä voit mennä nukkumaan. Sitten hoidetaan vielä toi Joni semmoseen kuntoon, että Jonikin vielä pystyy. Sä voit korjaa sitten ton. Sä voit käyttää ja käydä suihkussa ja mennä nukkumaan.
No niin, Joni. Hyvä. Korjaapa se. Hyvä, Joni. Noin. Käytän suihkussa ja sitten mennään nukkumaan. Eli tällainen osa tällä kertaa. Ei nyt hirveästi tapahtunut mitään, mutta käytiin vähän treffeillä ja löydettiin vähän tavaraa, kun oli toi keräilypäivä, niin ihan kiva silleensä. Mutta joo, eli kiitos kun katsoit ja jos tykkäsit, paina tykkää, kommentoi ja tilaa mun kanava. Se on moikka moi!